Korkiemäen Juha, morjesta. Mitäs kuuluu? No kyllä tämä tässä menee, että ramppi kuumeessa jälleen kerran mukana. Aikanaan tuli oltua perustamassa sitä, niin kyllähän tämä hauskaa hommaakin on. Voitko ihan lyhyesti kertoa, kun tosiaan tiedät tämän tapahtuman, eli ramppikuumeen historian alusta alkaen, niin ihan lyhyesti, että mistä tässä on kysymys ja miten tähän on päädytty, kauanko tämä tapahtuma on ollut olemassa ja niin poispäin. Tapahtuma on nyt ollut varmasti sen 25 vuotta olemassa, ja se mistä se lähtökohta tuli aikanaan, niin meitä oli 6 ihmistä perustamassa sitä. Kankaanpäähän tarve oli nuorisoteatterille, ja semmoista ei Suomessa ollut ollenkaan, ja se oli ihan se lähtökohta oli tämä, ja tarve oli aika vahvakin silloin siihen, ja tänä päivänä pyörii ihan, että välillä kävi Mikkelissä 1-2 vuotta, että muuten se on pyörinyt täällä, ja taitaa olla nyt 23. vai 4. se on ihan itsekään enää hajulla, mutta aina ollut kyllä paikalla, jos täällä on ollut, ja Mikkelissäkin tuli käytyä joskus. Kyllä vaan. Entä sitten, osaatko heittää arviota osallistujamäärästä tänä vuonna? No tänä vuonna on noin 230-240 kaiken kaikkiaan. Tätä taitaa olla niitä isompia lukuja, mitä on ollut. Että välillä se kävi siellä 170, mutta kyllä se vaan on isoimpia lukuja, mitä tällä hetkellä näissä on ollut. Että sillä on ihan hieno malli. Onko nämä kaikki osallistujat ihan kotimaisia vai onko täällä myöskin jotain ulkomaalaisia mukana? No, joka vuosi oikeastaan on pyritty sen, että on joku ryhmä vierailu. Nythän on Kutimuti tuolta Virosta taas, olivat viimeksikin ja käyvät esittämässä oman juttunsa, mutta eivät ole tässä niin sanotussa kisailussa mukana. Että jos sitten kisailuksi voi sanoa, niin aina on pyritty, että niitä on ollut. Ihan Irlannistakin oli joskus ja Italiasta on ollut ryhmiä. Että he on niin kuin vierailevina tähän. Nyt on ihan pakko kysyä, kun sä oot ollut ihan alusta alkaen tässä, sanoisin, että tässäkin toiminnassa mukana, tiedän, että olet todella, todella monitoimimies, niin mistä tulee se voima ja into jatkaa vuosi toisensa jälkeen? No se on varmaan yksi, että se on perintönä, että sitä haluaa olla mukana ja sitten kun itse on teatteria tehneenä, niin ja kyllä se, että saan ole nuorille sitä intoa siihen ja he haluaa tehdä sitä, niin kyllä se vaan on se semmoinen. Ja tietysti talakohenkiä, tietysti tätä tehdään nuorisoseurana, niin mä oon ollut ihan kakarasta 7 vanha, kun menin kansantanssiryhmään nuorisoseuraan. Se vaan on niin kuin jäänyt, aina tänne tulee uudestaan. Ja nytkin on toi tiskivuorot ollut niin viime vuodet, se on pääartikkeli, se on kauhean kiva. Selvä, selvä. Joo, mä tosiaan niin kuin mainitsit tämän tiskaamisen tuossa, niin en halua pidätellä sua nyt tässä kohtaa sen enempää, niin minä toivotan sulle hei hyvää tapahtuman jatkoa. Kiitoksia. Thank you.
Meillä on täällä vieraana Kutimutistudio Virosta ja heidän vetäjänään on Tiiu Mäki. Miten tuntuu olla täällä Kankaan päässä? Sinä olet aika monta kertaa käynyt jo ramppikuumetapahtumassa. Joo, kyllä. Vuodesta 2014 olimme ensimmäistä kertaa ja täällä vieressä mulla on pari nuorta, jotka olivat ensimmäistä kertaa mukana. Sitten ihan pienet pojat ja tytöt ja nyt se on ollut niin mahtava kokemus ja niin ystävällinen vastaanotto, että aina on iloa tulla takaisin. Ja meille on myös ilo saada teidät ryhminenne tänne Kankaan päähän. Toivotaan sitten taas ensi vuonna nähdään uudestaan. And just a couple of questions for our youngsters here. So you have been many times in Kankaan pää and Ramppikuumi event. How are your feelings now actually? Yeah, the feeling is great. It has been always quite a welcoming atmosphere here. So it's always a pleasure to come back and we're really enjoying our stay here. And I wish a good weekend also this time for you. Yes. And there is also a second person who has been many times here in Ramppikuumi. What's your name, Anna? Hello, my name is Helen. And the first time for me was also 2014. Wow, that's fine. And you all are new ones here, so I will see you next year here also. So, how is the feeling? It's really good. We love it here and people are really nice here. So. Yeah, and casually we have also sunshine, which it's not so obvious in Finland. So. Yeah, it's really nice and I'm waiting to see the performances. And Yes, actually not the first time I'm here. So, but yeah, always nice to come back and see that people in the audience are really supporting and cheerful. Yeah, you? People are here very friendly. Okay. And it's nice to spend weekend with my friends and to do some acting. The festival is very well organized. Every time we are so welcome here, and the audience is just so warm and welcoming, as it was mentioned before. And it's such a pleasure, and it's so nice that we are invited here again and again. And we can't wait to show you what we've got tonight. So yes, you should all come. Yeah. How is your presentation today, if you can anticipate a bit? It has quite interesting name in Finnish. How is the name in Finnish, actually? We don't know. Okay, it's something like ancient feelings and so on. Yes. The play is full of whimsical elements and I think with music and different effects and physical elements the whole show is quite a performance. Yeah, sounds interesting. I think I will come to see you. So thank you. Kiitoksia. Thank you. Thank you.
Terve. Kertoisitteko, että ketä olette? Hei, no mä olen Jekaterina Kotchetkova. Kutsumani minulle ihan Katja. Olen siis tänä vuonna täällä esiraadissa. Eli valitsin, mitä täällä tulee. Niin kuin täällä Rebekan kanssa valittiin, että mitä näytöksen tänne tulee. Ja sitten myös hoidetaan apulaisina, että jos tarvitaan roudata tai että mihin pitää mennä tai auttaa kuljettaa jotain tai löylytystä ja kaikkea tällaista. Mä oon tosiaan Rebekka Laihonen ja mäkin oon ollut tässä esiraadissa mukana ja Katja kertoi aika hyvin, että mitä kaikkea me täällä tehdään. Ollaan tosiaan siis valittu esitykset tähän katselmukseen. Onko tämä teille ensimmäinen kerta näissä kuvioissa? Ainakin mulle kyllä. Mä oon rampikuumisen en käynyt, mutta niinku osallistujana joihinkin näyttelyihin, mutta en ole ennen niinku tämmöisessä työtilassa ollut. Tässä lukee jopa staff tässä mun kortissa, mä olin niin yllättynyt. Tosiaan mäkin osallistuin viime vuonna rampikuumeeseen esiintyjänä, mutta tää on nyt eka kerta tällaisena esiraatilaisena. No mitenkäs te näette, minkälainen merkitys tällä rampikuumetapahtumalla on niin kuin nuorille alan harrastajille? No omasta mielestäni todella tärkeä, koska siis tässähän sä pystyt näkemään, että kuinka moni ihminen oikeasti rakastaa teatteria. Että jos vaikka sun kaupungissa niitä ei ole niin paljon, vaikka sun luokset ainoa, niin kun sä tulet tänne, niin sä näet, että hei, täällä on niin kuin melkein 200 ihmisiä, jotka rakastaa teatteria yhtä paljon kuin minä. Että wow, wow, ja tässä löytää kavereja ja yhtenäisyyksiä ja inspiroituu todella paljon. Joo, ja oppii tosi paljon. Teatteri on tosi semmoinen laji, että kun sä katsot muiden esityksiä, niin ne kaikki on erilaisia ja niistä oppii. Ja näistä työpajoissakin on oppinut tosi paljon uutta. Tästä voisi päätellä niinkin, että nämä on sellaisia tapahtumia, että täällä saa ystäviä ympäri maata ja taitaa saada jopa kansainvälisiäkin kavereita. Mitäs teille on käynyt? No, mä olen ainakin viime vuodesta löytynyt useampaa ystävän täällä. Jotenkin vaan tutustuttiin, sit lähti Snappi ja Insta ja sit keskusteltiin ja vieläkin tultiin tänne ja sit tunnistettiin, että hei, että moro, hei, että täälläkö sä näet, että niinku ihanaa. Ja mä uskon, että tänä vuonna meillä on lisää kavereita, niin mä tehdään semmoinen niinku ramppikuumalaisystävälin ja semmoisen suuren joukon. Joo. Just se, että täällä myös, niin kuin, jos on kauempana asuvia kavereita teatterin kautta tai muun järjestötoiminnan kautta, niin sitten tapaakin niitä. Ja se on tosi iso juttu, että täällä tulee kaikkialta Suomesta ihmisiä. Sen verran tässä itse olen ehtinyt katselemaan tämän tapahtuman fiilistä, että itsellä on sellainen näkemys, että täällä on niin kuin tosi hyvä meininki kaikkien kesken. Että täällä on paljon nuoria, jotka on hyvän tuulisia ja ystävällisiä. Ja hyvä fiilis päälle. Samoin aikuiset, jotka täällä sitten on, niin onko me ihan oikeassa tässä päätelmässä? Siis todellakin. Ja musta tuntuu, että sen takia, että kun ihmiset tulee johonkin paikka, mihin ne oikeasti haluaa tulla. Tästä niin, joka ikisestä huomaa, että niin, haluaa kuulua tähän yhteisöön. Ja niistä ihan niin, hehkuu se ilo ja että ne on iloisia olla täällä. Ja se, että kuinka ystävällisiä ne loppujen lopuksi onkin. Joo, ja semmoinen intohimo samaa asiaa kohtaan, niin kuin tuo yhteen ihmisiä, niin sitten on tosi inspiroitunut olo ja semmoinen niin kuin turvallinen tila olla oma itsensä. Kiitos hei teille haastattelusta. Mä päästän teidät jatkamaan nautiskelua tästä tilaisuudesta ja ei muuta kuin hyvää tapahtumajatkoa teille. Kiitos. Kiitos paljon. No niin, löysin täältä käytävältä myöskin tämän ramppikuumetapahtuman yhden todellisen konkarin, Lehtosen Ramin. Morjesta Rami, mitäs kuuluu? No terve, terve. Tämmöinen työntäyteinen, talkootyöntäyteinen viikonloppu edessä ja takanakin jo jonkun verran eilen aloiteltiin ja hyvässä vauhdissa ollaan. Muistanko oikein, että olet ollut tässä tapahtumassa ihan alusta asti mukana? Kyllä vai, vuodesta 1997, kun tapahtuma ensimmäisen kerran järjestettiin ja siitä sitten niitä pandemiataukoja lukuun ottamatta ja silloin kun koulukeskus oli remontissa, niin kaikkina vuosina sitten mukana.
Kysynpä sinultakin, kun tuossa edellisessäkin haastattelussa kysyin sitä, että Juhalta, että mikä on se voima, mikä saa jatkamaan vuodesta toiseen, kun tiedän, että sinäkin, niin kuin moni muu täällä, on todellisia aktiivia monessa muussakin asiassa kuin tässä kyseessä tapahtumassa, niin mistä te sen energian oikein raavitte kokoon? Niin, mites tähän lyhyesti sanoisi, rakkaudesta lajiin. Onhan tätä tehty ja ainahan tämä tuntuu alkuun olevan niin kuin yhtä vaikeaa saada porukkaa kasaan, mutta sitten kun se lähtee hommat rullaa ja pyörii, niin tämä on todellakin niin kuin rentouttavaa ja mukava olla hyvässä seurassa. Näkee paljon erilaisia ihmisiä ja ympäri Suomea ja monenlaista eri tehtävää, mitä tässä nyt on vuosien varrella tullut tehtyä. Käsittääkseni tänä vuonna taitaa olla jopa ennätyksellinen määrä noita osanottajia. Joo, ainakin lähellä sitä ollaan, että tietysti pandemia nyt piti taukoa ja vuosi sitten oli vajaa 150 henkeä, että semmoinen lähempänä 250 on nyt kaiken kaikkiaan. Ja välillä on ollut ulkomaisia ryhmiä, jotka on tuonut sitten vähän lisää väriä ja eloa tähän tapahtumaan. Kyllä. Taitaa olla niin, että Kankaanpää ja tämä tapahtuma tunnetaan jo jonkun verran ulkomaillakin. No joo, onhan tämä nyt vuosia. Esimerkiksi tämä Kutimuti-ryhmä Tallinnasta on ollut mukana ja Italiasta ryhmiä. Ja sitten tuolta Norjan puolelta oli kerran yksi ryhmä, että siinä ne kansainvälisimmät vieraat sitten tällä erää ovat. Mikä sun mielestä on niin kuin tässä tapahtumassa se ehkä suurin anti, jos pitäisi yksi asia vaan sanoa? Tiedän, että se on aika vaikea juttu sanoa, mutta mikä se voisi olla? No ei sitä yhdellä sanalla pysty kuvaamaan, koska totta kai kun tulee niin kuin näyttelijänä tapahtumaan tai tuomarina tai kouluttajana ja talkoolaisena, niin kaikillahan on se erilainen rooli sitten siinä kohtaa, että yhteisöllisyys. Siinähän se tuli. No niin, hienosti kiteytetty yhteen hyvään sanat. Tiedän, että sinulla on tuossa aika monta asiaa odottamassa, niin en pidättele sinua enempää. Kiitän haastattelusta ja toivotan oikein mukavaa tapahtumajatkoa ja kesän odotusta. Kiitos samoin. Terve, kukas mies sinä oot ja missäs päin tänne Kankaanpäähän oot ramppikuumeen tapahtumaan tullut? Mä oon Oskari Huhtanen ja tuun Porista, mutta oon ton teatteri Ulpun mukana, mikä on ulvilalainen teatteri. Onko sulla ohjelmassa omaa esiintymistä tässä tapahtumassa? Ei oo, että mä oon ohjaajana ja käsikirjoittajana, sit on tekniikassa mukana. Okei. Okay. Ootko sä aikaisemmin ollut ramppikuumeessa mukana? Oon mä varmaan, olisiko 5 kertaa tullut käytyä, että muutama kerran ollut esityksessä ja sitten ihan ollut vaan mukana täällä. Miten kuvaisit näitä fiiliksiä? Mitälaiset fiilikset tässä tilaisuudessa kaiken kaikkiaan on? No tosi hyvä, että mä sanoinkin just yhdellä toiselle haastattelijalle, että aika usein niin kuin kaikissa teatteritapahtumissa on sellainen hyvä meininki, että on sellainen samanhenkisiä ihmisiä, niin se on kyllä täällä. Kaikki on iloisia ja kaikki hyväksyy kaikkia. Rento meininki. Eli on oletettavissa, että me näemme sinut täällä vastakin. Varmasti näette. Hyvä homma. Kiitoksia hei oikein paljon haastattelua ja mukavaa tapahtuman jatkoa. Kiitos samoin. We'll be right back.
Ja hän huomasi sankan sateen, joka satoi maahan. Satevesi säilytti luonnon elämää. Ja kun Prometheus oli oppinut tuntemaan maan ja veden voiman, hän sekoitti savea sadeveteen ja muovasi ensimmäisen ihmisen. Tämä muistutti jumalia, jotka asuivat Olympusvuorella. Selkeän järjen ja viisauten jumalattar Athena puhalsi hengettömään hahmon elämän. Ja harmaa savi muuttui vaaleanpunaiseksi. Siinä alkoi sykkiä sydän ja tähän asti liikkumattomat kädet ja jalat tekivät ensimmäiset liikkeensä. Ja tästä alkaen alkoi tikittää aika, joka on ihmisille annettu maan päällä tietyn päivän saakka. Ja ihmiset, jotka olivat oppineet Prometheukselta työntekoa, viisauksia ja taiteita, joille Prometheus varasti pääjumalat Zeukselta tulen. Ihmiset elivät ja nauttivat kyrlaisuudesta ja hyvinvoinnista ja ansaitsivat sillä Olympoksen jumalten kaunan. Jumalat lähettivät maan päälle Pandoran kultaisen lippan, mutta ihmisten ahneuden vuoksi he päästivät tästä lippaasta valloilleen hätät ja onnettomuudet. Hyvä elämä oli pilannut ihmiset, mutta tästä lähtien alkoivat maan päällä ihmisten välillä vallita riidat ja tappelut, ahneus ja halu hallita muita. Sairaudet ja huolet alkoivat vierailla ihmisten taloissa, aseet kalisivat, sodat hävittivät maita ja kaikkea tätä seurasi kuolema. Tavoitin täältä ramppikumetapahtumasta Kankaanpään kaupunginjohtaja Mika Hatanpään. Morjesta, Mika. Moro, moro. Sinulta voisin pikaisesti ihan tässä, jos sen verran löytyy aikaa, niin kysyä ihan vaikka pari asiaa. Ja toinen on se, että ensimmäinen on se, että miten sä näet, minkälainen merkitys tällä ramppikuumeella on niin kuin Kankaanpään kaupungille yleensä ottaen? Kyllähän ramppikuume on iso merkitys Kankaanpäälle. Me muutenkin kulttuuri- ja taidekaupunki arvostetaan sitä. Valtakunnallinen tapahtuma ja tuo nuoria teatteriharrastajia pitkin Suomea tänne ja me yritetään tarjoaa heille hyvät puitteet, että me ollaan ylpeitä tästä tapahtumasta ja kiitollisia, että saatu pitää. Tämä jo 26 vuotta peräkkäin ollut Kankaanpäässä ramppikuumeen. Tuossa vanhojen konkareiden kanssa, jotka on ollut alusta lähtien tässä toiminnassa mukana, niin keskustelin ja he totesivat, että tässä alkaa näkyä pikkuhiljaa sitäkin jälkeä jo, että kun ympäri Suomea näitä osallistujia, nuoria on täällä käynyt, niin osa alkaa olemaan ihan oikeasti jo aikuisiässä. Ja mitä heiltä on kuulunut näitä kommentteja Kankaanpäästä, niin ne on lähestulkoon 100% ylistäviä. Eli voisiko tässä ajatella, että tämä on oikeastaan vähän tämmöinen kuin mainetekokin? Mukava kuulla, että kuuluu tuommoisia Kankaanpäästä. Tämä on mitä parhaimmassa määrin niin tuo maineteko, että mikä sen parempi, kun aidosti on kokenut tämä Kankaanpää ja täällä saanut viettää aikaa ja aina palaa tämän uudestaan, niin ollaan tyytyväisiä siitä. Ehditkö tänään katsomaan näitä varsinaisia esityksiä? Tuossa äsken olitkin avajaisjutussa mukana ja puheenkin pidit, mutta löytyykö aikaa esityksille? Kyllä mä yritän mennä muutamia katsoa. Tähän alkoi jo perjantaina ja lauantaina ja sunnuntaina. Toivottavasti monet ihmiset ehtii katsoa tänne. Että kyllä mä katsoin, jos mä sunnuntai ehtisi, tulee paikalla. Kiitos Miko haastattelusta ja mukavaa päivänjatkoa. Kiitos samoin. Thank you.
mitä muuta saa soittaa? Soittaisi edes kitaraa tai rumpuja. Ja miksi sä soitat tätä? Mä en edes tajua, miksi tää on. Tää olis varmaan heittänytkin romuttaa mulle. Ei sulla olisi kyllä varaa korvata. Olis mulla varmaan parempi kuin sulla. Hei, toisaalta soitte vielä. Soittamme taas. Nyt, hei! Meidän pitäisi olla uusia oppilaita, jotka tulla eteen esittäytymään. No niin, kertokaa nimenne. Mä oon Jenni. Jenni. Onko se joku Jenni Keijukainen? Jenni Te Keijukainen. Mä oon Tuomas. Tuomas Veturi! Hei, hiljaa sinä takahenkilöä, että saa sinne erinään. Voitte nyt te kertoa teidän nimenne sitten uusille oppilaille. Mä oon Tuomas Veturi. Mä oon Jenni Keijukainen. Mä oon vaikka Jenni Veturi. Voitte kertoa uudestaan, jos et ole ollut merkintää. T-U-O-M-A-S välilyönti V-E-T-U-R-I. Jenni Keijukainen. Onks mä nyt vaikka sitten Tuomas Keijukainen? Jyri Siimes, terve. Terve, terve, terve. Oot tullut tänne Kankaanpäähän Ramppikumme tapahtumaan. Miltäkäs tapaisella nämä jutut niin kuin teikäläisen, eli ammattilaisen silmissä näyttää täällä? Siis nyt kaksi ekaa juttua, minkä on nähnyt, niin siinä on semmoista nuorten aitoa läsnäoloa ja ollaan haluttu ottaa sillain selkeästi ryhmien omia tarinoita ja ryhmiä koskettavia tarinoita eteenpäin. Että mielenkiintoisia ja sillain täydessä sydämessä tehtyjä juttuja. Onko tämä sinulle ensimmäinen kerta tässä tapahtumassa? Ei. Tämä on ensimmäinen kerta tässä tapahtumassa tapahtuu mulla vuonna 1997, jolloin olin nuori teatterinuori ja sen jälkeen joka vuosi tapahtumassa olen ollut eri tehtävissä, eli tämä ei ollut ensimmäinen kerta. Tämä on ihan, eli joka vuosi olen Ramppikummessa ollut myös niinä vuosina, kun oltiin Mikkelissä Evakossa koulukeskuksen remontin takia ja sitten myös etänä, kun jouduttiin koronan takia olemaan. Että se ainoa se vuosi 2019, kun tapahtuma on järjestetty, niin se on se ainoa kerta, kun en ollut keväänä Ramppikummessa, mutta kyllä tämä on mulle joka huhtikuinen eri tehtävissä paikan päällä täällä. Mitä tavalla näet niin kuin ammattilaisen silmin ja näkemyksin tällaisen tapahtuman merkityksen näille nuorille alan harrastajille? Äärimmäisen tärkeä. Teatterilaiset nuoret useasti ne on vähän sellainen niin kuin oma outo porukka sillä omalla paikkakunnalla, niin tämä tuo niin kuin siis yhteen ihmisiä. Ja musta tuntuu, että ehkä se tärkein palautekin on ehkä siinä, että kun saa muilta teatterinuorilta sitä kontaktia ja lähtee sitä tekemään ja myös tämä niin kuin löytää tämmöisen niin kuin, kyllä mä tiedän, että täällä luodaan ystävyyksiä pitkäksi aikaa ja verkostoja ja kontakteja. Ja ihan siis myöskin tämä on ammattilaisen näkökulmasta, koska tämä on aika yksinäistä työtä, mitä tehdään. Niin ammattilaisen näkökulmasta tämä on mulle joka vuosi se paikka, missä mä näen kollegoita myöskin ja pystyy vaihtamaan niitä. Että samalla tavalla sekä nuoret että ammattilaiset myöskin pääsee tapaamaan toisia vaihtaa ajatuksia. Ja mitä sanoisit sellaiselle nuorelle, joka mahdollisesti tätä juttua tässä kattelee ja mietiskelee, että kantaisiko hänen miettiä myöskin jotain tällaista teatteriharrastusta? Ehdottomasti teatteri on harrastuksena siitä hyvä, että se on useasti yleensä myöskin aika edullinen harrastus. Ja sen ei tarvitse johtaa sinne ammattilaisuuteen. Mutta se opettaa niin paljon asioita, kuinka kohdata toista ihmistä, esiintymisvarmuutta ja myöskin sen oman äänen tuottamista. Niin se on todellakin monelle nuorelle sellainen harrastus, johon on hyvä vaihtaa, koska teatteri on siitä ihana harrastus, että sen voi aloittaa myöhemminkin. Ei ole tarvinnut, niin kuin monissa esimerkiksi urheilulaisissa, että on pakko ollut aloittaa tosi varhain. Tai vaikka sanotaan joissain tanssilajeissa on pitänyt aloittaa varhain. Tämä on kulttuuriharrastuksessa, siitä hyvä, että tämän voi aloittaa periaatteessa koska vaan. Selvä. Kiitoksia sinulle oikein paljon haastattelusta ja mukavaa tapahtuman jatkoa. Kiitos.
Terve, kertoisitko kuka oot ja mistä päin tänne Kankaanpäähän ramppikuumetapahtumaan oot tullut? Mä oon Sandra Strömberg, mie tuun Imatralta, teatterivaientamattomasta Asemäentien nuorisoseurasta. Ja jos oikein oletan, niin olet tullut tänne esiintymään. Joo, mä oon teatterivaientamattoman huutoryhmässä. Meillä on sunnuntai aamupäivästä esitys. No, onko tässä kohtaa jo ramppikuumetta? ehkä pientä. Päästään ekaa kertaa tänne ramppikuumeeseen tämä esitys esittämään, niin ehkä vähän jännittää. Ootko sä aikaisemmin ollut tässä kyseisessä tilaisuudessa tai tapahtumassa? Me oltiin mukana silloin, kun ramppikuume järjestettiin etänä, silloin korona-aikaa, pari vuotta sitten muistaakseni. Okei. No, miten sä näet nuorena alan harrastajana, että mikämoinen merkitys tällaisella ramppikuumeen tapaisella tilaisuudella on nuorille? Täällä on tosi iso merkitys siinä, että päästään kohtaamaan muita nuoria, jotka harrastaa, päästään inspiroitumaan, päästään näkemään. Me nähtiin äsken Oulun taidekouluesitys, se oli ihan superhieno ja siitä jotenkin, se on niin siistiä nähdä, että kuin taitavia nuoret on. Kuulostaa tosi semmoiselta vanhan kommentilta, mutta silleen, se on niin hienoa nähdä, että muista löytyy se sama palo ja sama into ja sama halu tehdä kuin itseltä ja omasta ryhmästä. Tässä on useamman kerran tullut esille, kun ihmisten kanssa on jutellut, on sitten ollut nuori tai jo vähän iäkkäämpi henkilö, niin sellainen sana kuin yhteisöllisyys. Miten sä koet sen? Liittyykö se millään tavalla tähän touhuun? Siis todellakin. Täällä kaikki on niin saman asian äärellä ja kaikki tulee tosi eri paikoista Suomea, erilaisista lähtökohdista, erilaisista ryhmistä. Osa on esiintymässä, osa on töissä, osa on vaan katsomassa, mutta kaikki on kiinnostunut teatterista ja kaikki on kiinnostunut siitä esiintymisestä. Niin pelkästään se jo luo sen yhteisöllisyyden tunteen ja sitten kaikki nuorisoseurameininki, mikä täällä on, se luo myös sitä sellaista tosi vahvaa oloa, että mut kuullaan täällä ja mut olen kuulluksi. Sopiiko sellaista kysyä, että ootko harkinnut tällaista esiintymisalaa yleensäkin niin kuin uravaihtoehtona? Joo, mä itse asiassa olen tuossa toukokuussa menossa teatterikorkean pääsykokeisiin, että mä toivon, että sieltä onnistaa, mutta tämä on ehdottomasti semmoinen, mikä mua itseä kiinnostaa alana ja täällä on jotenkin tosi siistiä nähdä, että täällä on niin paljon samanhenkisiä ihmisiä. Selvä. Minä päästän sinut nauttimaan tästä hienosta tunnelmasta ja toivotan oikein paljon onnea sinne pääsykokeisiin. Kiitos paljon. No niin, hyvää iltaa. Olitte seuraamassa täällä ramppikuumeen esityksen ja siellä oli virolainen Kutimuti-studio, nuorten ryhmä. Minkälaiset fiilikset teille tuli? No, aivan valtava oli koko tämä tanssien määrä ja hurjia nuorukaisia, jotka olivat antiikin hahmoja ja sitten nämä Trojan, kaukana nuo vanhat koulun opettajan nimet, mutta tämä neitojen kiihkeys ja sotilaiden tanssit. Kieltämättä tuli mieleen tämä maailman tilanne, kun se oli niin huikea esitys. Kaikki antoivat niin kuin koko kropallaan ja sielullaan tässä. Ja sitten yleisö oli koko ajan ihan hulluna myöskin koko esitykseen. Se oli. Siellä oli kyllä todella semmoinen mukaansa tempaava esitys ja yleisö. Mitäs mieltä sinä esityksestä olet?
No tämä oli aivan huikea esitys tämä viimeinen. Mehän nähtiin kaksi esitystä, että katsottiin se edellinenkin, joka oli myös me tykättiin, että olipa huikeeta, että ei tämä voi tästä parantua, mutta tämä oli ihan huippu tämä virolaisten esitys. Siis se oli niin, että se olisi voinut olla vaikka missä ammattiteatterissa ja ne oli niin nuoruuden innolla siinä mukana ja taitavia, niin taitavia. Ja se koko kokonaisuus, tanssit ja laulut ja tarinat. Ja Odysseuksen tarina on aika semmoinen vaikeasti tulkittava, jos sitä sieltä ihan klassisesta kirjallisuudesta lähtee lukemaan, niin tämä esitys varmasti oli aika nuoruuden innolla tulkittu. Kiitokset teille tästä haastattelusta ja hyvää kevään jatkoa. Kiitos.